think something new under the sun. You can't take back them things you already done, done. No. You blame things that you do on somebody else. No. What they all see is you need help. No, tää on helppo. Saisi varmastikin jotain appaa, koska mä oon tällainen Abba-fani ja laulen sitä kotona muutenkin. Ja sitten ollaan Abba-synistaari. Niin. No, mä oon pari kertaa itse asiassa ollut karaokessa ja molemmilla kerroilla mä oon laulannut tän Dingon Levoton tuhkimon, niin eiköhän se olisi se, minkä mä vetäisin. Et siitä on tullut tällainen tapa jo. En mä ikin laula. Mut jos olisi ihan pakka. Joku riittävän hidas, se pysyy mukaan. En tiedä, ehkä joku suomalainen. Ei kyllä tule mitään biisin nimeä mieleen. En tiedä, varmaan jotain niin kuin tämmöiseen urheiluun liittyvää. Kaiken näköistä on harrastanut sirkuskoulusta. Ihan sit viulun soittoa. Mutta veikkaan, että jotain tämmöistä urheilemista olisi. No mä oon harrastanut tellevoimistelua, mutta tuskinpa mä sitä enää. Ehkä mä tanssisin. Mä tykkään tanssia. Kyllä mä jotain muuta urheilulajia harrastaisi. Varmaan joku tennis tai sit joku joukkueurheilulaji, mitä niitä on. Jääkiekkoa tai jotain muuta. Kai mä oon ihan sellainen empaattinen, sanotaan se. Varmaan semmonen reilu kaikille ja ystävällinen. Kai mä oon ihan sellainen mukava ja kiva kaikille. Pyrin olemaan niinku kaikkien kaveri. Mahtanut. Joo, mä unohdin mun jääkaapin oven auki ja oli viikonlopun pois kotoa, että kaikki sit tuli sinne. No mä unohdin meidän ulko-oven auki. Oisko ollut toissa päivänä, mutta onneksi sisko meni. Meni silloin kotiin, niin ei ollut viety mitään. No mä aika harvoin unohdan mitään, mutta mun juomapullon mä hukkasin vähän aikaa sitten. Ei ole löytynyt vielä. Se oli vähän harmi. Hello! Mä toivon, että ne on edessäpäin. No joo, se liikanousu oli kyllä. Oli siisti olla mukana kyllä siinä. Kyllä se on varmasti toi U17 MM-kisat. Kun pääsin siihen joukkueeseen mukaan, niin se on varmasti. Varmaan Suomen mestaruus. Sitten toki noi maajoukkueedustukset. EM ja MM-kisaedustukset. Ja no sit muuten varmaan niin pienempänä oli aina koulussa oli noita maastojuoksukilpailuja, niin ne mä pari kertaa voitin, että se oli sellainen niin kuin, tosi tärkeä juttu. No sit mä oon toki ylioppilas ja mitäs näitä nyt on? Mä sanoin jäätelöä. Ei ehkä mikään terveellisin vaihtoehto, mutta mä tykkään tosi paljon jäätelöstä. Siis mä veikkaan, että se ei olisi tää, mutta mikä mulla tuli ekan mieleen, niin oli näkkileipä. Jos sen saa voita päälle, niin se on hyvä. Sushi. Se oli. Joo. Se oli helppo. Se oli ainoa, mihin mä osasin vastaa sua. No varmaan tämmönen aika kliseinen elä hetkessä. Turha sitä on miettiä mennyttä tai tulevaa. Et elämä on tässä jo nyt. Ehkä joku semmonen, ettei pidä miettiä liikaa asioita, koska mietin liikaa asioita. niin vähän niinku silleen, go with the flow. No tämmönen filosofialla Pesonen taas kertoi mulle sellaisen, että haudas kerkee nukkuu. niin eikä se. Mut se, ehkä sitä ei kannata niin kuunnella, niin sitä neuvoa, niin ehkä parempi olisi, että esimerkiksi
että asioilla on tapana järjestyä, niin se on aika hyvä.